Moro moro. Tuli hankittua tuo Audi tuossa A3 1.8T ja siitähän on heti ruvennut värkkäily alkamaan. Se oli, että se on kauppakassi eikä siihen sen kummempia tule tehtyä, mutta siihen on nyt vaihtunut jo mankka ja mä siihen sisähaaran laittoin lämmittimelle ja rupesin siinä tutkailemaan, että mitenkä siinä on takakaiuttimet, että onko ne ihan vaihtokunnossa, niin siellähän ei ollut niitä ollenkaan. Sehän tarkoittaa sitä, että niitä pitää sitten asennella siihen. Mennäänpäs kahtomaan, että mitä siellä löydetään siihen. Vakiopaikathan on tuolla kyljissä tässä autossa, mutta ne paikat on kyllä tosi onnettomat. Sinne mahtuu 6,5-tuumainen elementti semmoisen adapterin avulla, eli se on epästandardi se kiinnityssysteemi. Mutta mä en lähde siihen hommaan ollenkaan, koska ne on ihan täyttä lurua nuo sivumuovit ja niitä pitäisi työstää sitten aivan valtavan paljon. Ehkä sitten joskus, mutta ei vielä tässä vaiheessa. Että lähdetään tämmöisellä perinteisellä ratkaisulla liikenteeseen. Eli hattuhylly hommiksihan se menee. Mä oon tänne jo sahaillutkin tämmöisen lapun valmiiksi. Vähän jykevämpää tekoa kuin tämä pahvi, mikä on tää normi hattuhylly. Katsotaan, miten me saadaan tuo tuohon taikuroitua kaveriksi. Saa siihen vähän jäykkyyttä ja myöskin sitä massaa, niin nuo elementit toimii siinä paremmin. Sarjaksihan tulee tuo Ground Zero Competition-sarjaa GZCF 7104X. SPL. Ei ole 6x9, vaan nämä 7x10, ja näitä on kyllä paljon kehuttu, että näistä irtoaa paljon ääntä, diskanttia ja bassoa. Saa nähdä, minkälaiset ne on. Ainakin ne on tosi järjää tekoa. 300 wattia pitäisi kestää. Alaskin pitäisi mennä tuon taajuusvasteen. Paljon näitä on nähnyt, että näitä on asenneltu, ja mennään nyt tällä liikenteeseen itsekin sitten tämän suhteen. Näiden Ground Zerojen erikoisuushan on se, että tosiaan se on 7x10 tuo elementti, mutta ne menee myös 6x9 paikoille. Ja täytyy kuitenkin huomioida, että näitä 7x10 kaiuttimia ei kyllä oikeastaan ole, että tämä on aika lailla tämmöinen ainutlaatuisesta päästä kokona. Niin mennään siihen liikenteeseen, että mä teen tuon 6x9 reijän tuohon. Voi jatkossa sitten vaihtaa esimerkiksi vaikkapa tuossa on Focus Blackit mulla. Se on saman kokoinen tuo reikä, eli jos siikataan näitä ilma-adapteria, se menee justiin tuo 6x9 reikään, tuolla reijät passaa, kiinnitysreijät passaa kohilleen ja näin poispäin, eli pystyy sitten vaihtamaan lennossa vaikka sitten näihin fokuksiin, jos haluaa jossain vaiheessa vaihdella. Siellä varmaan pussihousuimmat jo suuttuu ja unsubscribas meidän kanava, mutta kyllä mä nyt ajattelin siihen tehdä 6x9 reijät. Tärvellä täysin hyvää hattuhylly ja uhrata sen äänentoiston alttarilla. Tai ainakin basson toisto, jos ei mitään muuta. Siinä se nyt on tärvelty hattuhylly. Mutta noita mä en siihen laita ainakaan tällä haavaa. Ja tämähän on ihan käsittämätöntä lurua muutenkin, niin tätä pitää lähteä sitten vahvistamaan tuolla vanerilapulla. No niin, siinä on nyt adapteririnkulat paikallaan ja kuten huomaskin, niin siihen no kaiuttimet sitten menee paikalle ja näissä on näppärästi laitettu kierteet tähän adapteririnkiin, että sen saa sitten ruuvattua kunnolla paikalleen. Ritillä tulee siihen väliin. Nämä vois kyllä jättää melkein näinkin, tuo on kyllä makea toi väri, mutta saa nyt nähdä, enkä mä ritilät siihen näin alkuun ainakin laita. Mä nyt hoksasin käydä kuitenkin kokeilemassa tätä tuolla välillä, että se ei ole esimerkiksi mennyt jotenkin puneelle tuo levy, että se vielä sulkeutuu. Ja hoksasin, että näitä kannattaa pikkusen näitä ruuvinkärkiä hiasta tuosta noin, niin mä rälläkkää näytin niille pikkusen, niin ne ei ole enää niin terävät. Ei riko mitään matkatavaroita tai käsiä sitten, kun käyttää tätä hattuhyllyä, niin kuin sitä kuuluu käyttääkin. Siellä ne nyt sitten on. Eniten jännitti, että nouseeko tuo luukku ylös. Se kyllä pysyy ylhäällä, mutta saa vähän kyllä avustaa, että ei mitenkään hirviä hyvin noussut noilla vakiokaasujousilla. Siellähän ne elementit nyt sitten on. Tää on hyvinkin vankka tää 1,5 sentin baneeri tuossa välissä, että luulisi ainakin, ettei hirveästi väreilisi. Tää ainut on vaan se, että tuossa ei oikeastaan mitään muuta kuin tuo luukku painamassa tota hatuilyä sitten alaspäin, että se on ehkä se yksi ongelma tässä. Sitten laitellaan nämä piuhat kiinni. Nämä on painoliittimillä, niin kuin tämmöisen järeimmissä elementeissä yleensä muutenkin on.
Tuona laittaa piuhat siellä sitten kytkeä tuonne mankan taakse, koska sieltäkään hän niitä ei tullut, kun tässä ei niitä takakajareita ole tehtaalta laitettu. Tää on vähän huono juttu, kun tuolla näköjään tuossa alkuperäisessä johtosarjassa ei ole noita takakaiuttimia ollenkaan. Elikkä mä joudun rokottamaan tätä soittimen johtosarjaa. Tää on tosi tympeä seikka. Varsinkin siksi, että tästä ei tule lopullinen ratkaisu. Mä luultavasti hankin noille vahvistimen noille kajareille ja mä vejän ne sitten RCA:lla sinne vahvistimelle ja vahvistan sitten oikein se signaali. Mut mä nyt joudun tuon soittimen johtosarjaa pilkkomaan ja tää on just siis semmonen ehoto ei, mitä ei saisi ikinä tehdä. Toki tässä nyt on ollut muutenkin paljon tämmöisiä ehdottomia ei-juttuja. Mulla on Audi alla ja 6x9, ei kun siis 7x10 takaikkunalla ja Pioneeri soitin vielä. Se on kans ollut itselle semmonen ei-juttu. Mutta kyllä tota, mennäänpäs epämukavuusalueelle tämän kanssa. Vähän tämmöisellä epätavallisella tyylillä kiskasin tämän piuhan tuolta keskikonsolista tuonne jalkatillaan. Elikkä sitten laittoin tätä punosukkaa tuohon päälle ja sitten pujotin vaan sitä niin pitkälle, että se kattaa tuon matkan ja sitten kiskasin läpi. Plussapuolena on se, että mä saan nyt tuon sukan päälle tuonne kojelava sisään ja se suojaa sitten tuota kaapelia kaikelta, mitä tuolla sisällä sitten on. Pitäisi sitten sukittaa vielä tuo loppumatkakin, niin sitten tuo johto on erittäin hyvin turvassa tuolla. Suosittelen kyllä tätä ihan kaiken näköiseen käyttöön. Se suunnitelmat päässä kypsy sitä mukaan, huomas ettei suomeksi ollut puskenut kunnolla ja kukkalla. No niin, elikkä nyt se on kaiuttimet toiminnassa. Sitä kaks tapas kaiken oli aika muut. Hoppi muutti niiden elämän kokonaan. Nyt eri maissa, eri studioissa niinku kotona. Nyt se äijä hertsikas telää rap laipi täysi. Rokka sale täysi, toivon et hyvin käy. Tuo on paha tuo pieni rako, mikä tuonne väliin jää. Tuohon pitää keksiä joku tiiviste, että saa pikkusen tuo akustisen oikosulun sitten kuntoon tuosta. No kyllä niistä kuuluu jotain, bassoa tuli jonkin verran. Eli ei tässä muuta voi kuin parantaa vaan sitten. Ei muuta kuin kehittämään vaan, että miten ne saa soimaan sitten oikein kunnolla.